En tiedä, olisiko siinä vainossa ihan jotain muuta sitten. Eri tavalla. Se olisi ollut sulle helpompi. Nyt. Viis, kahdeksan, yhdeksän, seitsemän, kolme. Well, who do we have here? A new duo of hopeful explorers seeking my blessing. Go on, dears. Come in. So, you want to know if you're ready to sail the seven seas together? Whether you're sulking swabbies or close-knit co-captains, a crew tight like a knot, or flimsy driftwood in a storm. Well, do I have just the thing for you? Oh, don't worry, dears. You're perfectly safe. My name is Rena Seaworthy. Legendary adventurer and captain of the Friendship. I've seen all four corners of the earth and sailed with the best and the worst. If there's one thing I've learned, it's that only true friends stand a chance when the seas get rough. You will need communication crystal clear. True teamwork, balanced and fair. And blind trust, come fortune or peril. If you want my blessing, then show me what your friendship is made of. Set sail. Enter my three trials.
and claim your rewards. Bring me a vessel worthy of your bond. It's time to build your friendship. Out there, communication is key. You will need to read your crew like a book. Be honest, be clear, and be quick about it. Next up, the crewmate carousel. Kolme kartat. Kulma. Varo. Ja mä sanon. Raise the anchor! Here comes the first round! Mietti. Kaksi banaani. Kolme kartat. Plus. Saa. Kaksi banaani. Pelkää. Batman. Well done! Let's crank things up a notch. Kulmakarot. Käsi ylös istuu. Haukottele. Kaksi banaani. Tanssi. Aallot. Pelkä. Hai. Soso. Kolmio. Make all sails! On to the final round. Harjoittelen. Täti. Kädet poske vielä. Aloit ja löydän vene. Tanssi. Istuu käsi ylös. Kädet selän takaa. Neljä. Ihanen. Banaanipallo. Tossa oli hyvä tuuri nyt kyllä koko ajan mun mielestä. Mulla yhdessä vaiheessa tuli pelkään, niin mä en olis kattonut siihen suuntaan, mutta sieltä se oli hyvä. Mä näin jonkun käden vähän liikkuvan, niin tiesi, että se oli hyvä. Mä sanoin, että siinä on hyvin tuuri. Siinä vikassakin, missä on aina kaksi puolta, mihin voi mennä, niin se tuli koko ajan. Mulla ainakin tuli ihan missä mä olin. Tuli aika paljon.
But what use is that if you don't act as one? The next trial will test your ability to coordinate, compromise, and collaborate. Will you rise to the task? Or sink like a stone? Ja 40 sekunnin parannus tähän näin. Katsotaan. Sitten ilman ongelmia loppuun. Se. A, B, A, B, A, A. A. No, A kelpaa. A, mulla on paikka silleen. Tai kun Venä on mitä? Okei. Tai voi pelastaa vaan. Mä oon kattonut, mulla oli yks tommonen. Se ehkä. Se on vaikka. Mulla olisi paikka ykköses. Laita vaan. Ja kun tää meni just väärinpäin, fuck. Joo, se oli... Joo. Se oli väärinpäin. Mikä on sama? B. Kun tiedän, tää on hyvä tähän. Joo. Eiks toi ykköstä? No voi pelastaa vielä, toi on vaan vähän... Toi on vähän turhan päin pelastamista. Mä pelastin yhden jo. Okei. Ja sama. B. Mä tykkäsen. Joo. Se olis täydennyt siihen. Joo, toi on. Okei, mä oon vihreä valmis. Mä oon paikkoja punaa. Tarviin tämmösen ison punaa. B. B joo. Joo, B se on B. Ihan sama. Eiku laita nelosia mieluja. Okei, en mä voinutkaan laittaa sitä edes tohon. Aina. No. Tää on kyllä kutonen, ei voinut mitään. Olisin voinut laittaa neloseenkin. Mä en keskittynyt ihan täydellisesti. Mulla on kyllä aika pitkä vielä. A, B. B, nelosen, pakko. Okei. Auto vihreys. Onks tää tarpeeksi? Joo. Okei, mulla on tarvii enää siinä. Okei, ei näkään tarvii enää puhua. Ei, niin se oli valmis. Tarvii nyt kaksi pölkkyä ja yhden punaa. Okei. Se, ja laitan nelosen. Mä en... Okei. No, nyt voit laittaa vika mihin vaan. Mun on pakko laittaa, okei, sit sen pitää olla sininen. Tää pitää nyt kyllä osua. Se. Se. Nice. Kauhea tuuri. Noni, se tuli jo. Noni, paina mennä. Miten nopea toi oli? Mä en tiedä näitä segmenttaimeja. Se vaikutti ihan hyvin nopealta. Niin, mä laitoin aika hyvin nopeasti kyllä. Siinä oli lopussa piti olla vähän tuuria kyllä, mutta... Niin oliks toi vikaus väli mihin se menee? Tai sulle? Ei. Niin, sulla oli paikka valmi ja sä tarvit vaan vähän töttöä, niin oli aika... Tsekkaa erää. Tän saa vedetty vielä nopea ja mä oon putoa. Koitat olla putoamat. Miten mä vedän, vedänkö mä safeisti sen? Minkä? Vedänkö mä heilurin homman safeisti vai mitä? Mä vieläkään tiedä miten se vaihtelee. Mä en tiedä, varmaan ei kannata mennä. Mä voin sanoa ykkösen. Mä oon eka ja mä vedän safeisti lopuun. Joo. Tai mä vedän samaa tuolla mitä mä oon vetänyt.
Joo, varmaan. Mä venaan toka ja mä juoksen kolmas. Parin sekan... No, parin sekan niinku ajanhukka tässä ei oo niin tärkeä nyt. Kunhan päästään läpi, se on se tärkeä. Sit muista kuolla siihen loppuun kanssa. Muista kuolla? Niin, siis loppuu. Nappien jälkeen. Heti alkuun. Ei heti alkuun. No, tai keskeltä. Pääsee. Ekan. Uff, toi näyttää aika läheltä, mutta okei. Okay. Otetaanko vasemmalla? Okei. Okay. Mä menen alas. Ei ritroikoneeseen tätä. Täällä laitetaan se. Mieluita. Tää oli ihan varani. Just ollaan 40. Vanilla. Mitä? Vanilla oli. Kuulu 48 vissiin. Nice. Tää on tähän loppuun aika paljon. Ai niin, tässä on se skippi aina. Niin.